Ystäväni Alvarin luona tässä pohditaan syntyjä syviä itse yövuorojäkäisessä koomassa. Eli ollaan puhuttu tänään erityisesti opiskeluun liittyvistä riskeistä ja niiden jakamisesta yksilön ja valtion kesken. Meillä on tällä hetkellä vallassa semmoisia voimia, jotka ajattelee ja haluaisi tuoda esille semmoisen maailmannäkemyksen, jossa kaikki riski ja kaikki elämään liittyvä epäonnistumisen potentiaali kuuluu yksilön kannettavaksi. Ja tässä esimerkiksi opiskeluun liittyvää taloudellista riskiä on huomattavasti kasvatettu tämän hallituskauden aikana. Kuitenkin eikö se ole ensisijaisesti valtion epäonnistuminen, jos ihminen koulutetaan niin sanotusti väärälle alalle ja hänen vaikka taloudellisen onnistumisensa edellytyksiä ei ole sillä alalla, johon hänet koulutetaan. No, Alvar kertoo sitten myös, että miksi hän käytännön kannalta on huono ajatus, että on paljon työttömiä juristeja. No, esimerkiksi Lenin oli juristi. Tämä meidän keskustelu on perustunut vahvasti tämmöiseen kirjaan kuin Peter Turchinin End Times ja vahva suositus kaikille, jotka on kiinnostuneita historian näkemisestä hiukan laajemmilla linsseillä.